No niin, terveppä terve meikäläisen nimi on Jonttu tervetuloa uuteen videon pariin. Tää video on Mä näin painajaisiin. Joo, mä ollut, varmaan kuulla, että millaista painajaisiin. Mä en yleensä kuvaa mun painajaisia juttuja tänne YouTubeen, mutta nyt on pakko, tää tota oli kyllä erikoinen painajainen, huh, Mä siinä unessa. Mä ja mun kämpis. On jostain syystä haudasmaalla. Ja... Vissi joku metallimusiikin soisin taustalla tai jotain. En mä tiedä. soi siinä jo? En niin mä... Tai niin soira. Siit mä luulin, että toi kirkko on siunattu ja kirkko on turvallinen paikka. Sit meistä kumpi... En mä muista, kumpi sellaisen sanan kuin Anna Pelle. Sitten koko kirkon piha meni valkoiseksi. Ja mä näin Anna Pelenuken leijuvan tornissa. Ja se katsoi meitä vihaisesti. Niin. Siis se se anna sana Siinä painajaisessa. Kirkon, jos näkee jotain painajaisia ja olette jossain kirkossa tai kirkon vihaan ja sanotte anna meille niin siinä unessa siis. En olisi näköjäs kannattanut, sanoa Anna Pelle. Silloin kun me oli, ennen kuin me ei sanot, niin Anna Pelle. Niin silloin musta alkoi jo tuntuma. silloin, että me ei olla keskenään täällä pihalla, mulla oli sellainen tunne, että joku kyttää meitä ja sit kun sanot, niin anna Pelle. Niin. Heti se alue tuli valoiseksi. Kirkkaan valoiseksi. Ja nähti kuin anna ei just. Tornissa. Ja ne, ne sitten meitä ne, tappavaa ilmeellä. Ja kun se, se painajainen oli ohi, niin tämä koko pääalue meni jo kylmäksi. Tai minulla oli niin kohdalla päähän. En tiedä miksi. Et. Se metallimusiikki ei kyllä soinut kaiju koska siinä ei ollut kaju niin mukana siinä unessa. Se soi jossakin muualla se eri metalli. Mutta se oli niin jännä painajainen, että huhuhu. Mi vielä kerran huhu. Et. Joo. Mutta mä luulen, tää on tämmöinen painajainen tällä tuoskin mä aina storya, en oo enää kuvaava painajan koska en no ennenkään kuvannut. Nää oli pakko nähdä ei kuvana. En tiedä edes, miksi me oli haunausmaalla keskellä yönä ja siinä unessa. En mä tiedä, mitä me siellä tehtiin, mutta Kerran kun saanut jännäpelle, niin... Joo, on tapahtumaa et... Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro!